Normi Dior Sauvakin ihan paska. Morris, kenen kanssa mä oon täällä? Jymy. Entä sinä? Jasper. Entä sinä? Silja. Okei. Mitä hajuvesiä sä laitaisit päälle ensi treffeillä? No varmaan musta JPG. Entä sinä? Varmaan Dior Sauvakin Elixir. Entä sinä? Valentino Bornin Roma. Miksi sä laitaisit sitä? Kun se on niin vahva, niin sit siellä ottaa paljon, niin se tuoksuu helposti. Mahtavaa. Entä sinä? Se on just sen takia, että se on vahva ja se kestää pitkään. Entä sinä? Varmaan siksi, että mulla on se. Mitä hajuvesiä sä et ikinä laitaisi päälle? Normi Dior Sauvakin ihan paska. Entä sinä? No semmosia ihan sika halpoja, jossa on normaalisti semmosia, että ne ei kestä yhtään. Sä et fila! Ne haisee kaikki samalla, tosi pistäviä semmosia. Entä sinä? Mikä sen nimi on se JPG, se, joka haisee ihan paskalle, se vihreä? Se vitu, se Leau, joku tommonen. Kiitos paljon. Kiitos pojat. Kiitos. Kiitos sulle myös. Kiitos.